Ja erittäin mukavaa, ihan juurikin, ehkäpä noin puolen minuutin kuluttua, starttaavaa maanantai-iltaa. Kello vielä näyttää 17.59, mutta kohta puoliin kääntyy maanantai-illaksi. Juu, minä pyörähin S-Marketissa hieman ostoksia suorittelemassa. Siellä näkyy punasipulia. Sitten on paimenpojan suomalaista kermajuustoa, pari purnukkaa veli venäläisen suolakurkkuja, kabanossia. Sitten siellä on valkosipuliakin. Ei vaan taida näkyä jossain siellä kauppakassin syövereissä. Tortilloja. Ja eipä sillä muuta taida ollakaan. Ajattelin nimittäin pyttipannua pyöräyttää. Jumaleisen! Pyttäriä. Niin, ja perunoita. On. Siinä on vielä potaattia myöskin. Tämmönen pikainen kauppakassi katsaus kautta pyttipannun aineksien katsomisvideo, jos ei muuta. Toivottelen kaikille erittäin mukavaa maanantai-iltaa, uutta viikkoa. Itse käytin tuossa aamupäivällä auton katsastuksessa. Ihan ekaa laagista meni läpi. Ei minkäänlaista huomaattomista ollut. Puhtain paperin, taas vuosi eteenpäin. Saa körryytellä. Pakkanen on hieman laskenut. Aamulla oli 29. Ja nytten on... Siellähän näyttää enää olevan miinus 15 astetta. Kyllä on aamun huippulukemista niin tultu aika paljon. Voiko sitä nyt sanoa, että alaspäin vai ylöspäin? Siinäpä se probleema onkin. No, anyway, 13 astetta pakkanen on hellittänyt aamusta, aamupäivästä. Kyllä tosissaan silloin, kun autoa käytin leimalla, niin tuntui, että älä kapiruita vähän niin kuin parta olemaan kuurassa. Mutta nyt se tuli selväksi. Enää on miinus 15. Nyt minä lähden jatkamaan matkaa ja pyttäriä valmistelemaan ja syöpöttelemään. Näihin kuviin tunnelmiin. Mukavaa maanantai-illan jatkoa kaikille. Morjentes!